Mr. Levy, to start, you're Israeli who was once a nationalist, right? In support of the Zionistic government, but you turned another way in your life. How was that? Look, I was a typical product of Israel education system, of Israel brainwash system. I was a good boy, Tel Aviv. I even worked for 4 years with Shimon Peres. I served in the Israeli army. And only when I started to travel to the occupied territories back in the late 80s, as a journalist, I started to realize what crimes are going on there, how brutal the occupation is. And it took me many, many years of covering the occupation, of being there, to realize that I was once a too good boy. Too good? Too good. You said Israeli brainwash politics. What is brainwash politics in Israeli? Teaching us that we are always the right and the Arabs are always wrong. Teaching us that after the Holocaust, the Jews have the right to do whatever they want. Teaching us that we are the victims and the only victims, always the ultimate victims and there are no other victims. Teaching us that all the Arabs want just to kick us to the ocean. Kesämopo. 9.16 näyttää kello. Mato Valtonen on täällä. Biisi, joka alkoi Mato Valtosen spiikillä. Nyt kun kuuntelet sitä tässä muutaman vuosikymmenen jälkeen, niin miltä tämä kuulostaa? No onhan se oma rallatukset tuohon on tottunut pikkuhiljaa, mutta sehän oli levy, mikä alun perin mietittiin, että tämä on niin tyhmä. Siis Sleeperskin miettii, että tämä on niin tyhmä, että tätä ei voi laittaa edes levyllä. Ja sitten sillä että ei helvetti, tämä on aivan ääliömäinen, mutta sitten se jotenkin sinne vahingossa lirvahti ja siitä jäi sitten ikivihreä varmaan ehkä armeijan takia, kun armeijahan tulokkaat on mopo ja niillä aina soitettiin kesämopoa, niin sehän on totta, paljon niin kuin elänyt sen takia. Tänä vuonna tulee kuluneeksi 40 vuotta Sleepersin perustamisesta. Onko suunnitteilla juhlakeikkaa ja jos on, millä kokoonpanolla? No siinä niitä tehdään nytten. Mehän ollaan tehty joka vuosi muutama keikka nyt, sellaista 2-3 keikkaa vuosi on painettu, mutta tänä vuonna veikkaan, että tulee jopa 20, että me tehdään pikkusen kuvioita tämän ympärille, nimenomaan tämän 40V sen kunniaksi ja niitä, siellä ne pojat kasailee koko ajan näitä rundeita, niitä jotakin on jo kiinni niitä päiviä, mutta eiköhän ne julkisteta lähiaikoina. Sitten tulee jotain kokoelmabokseja, tulee tällaisia uudenlaisia ja ehkä suunnitteessa on jopa pari uutta biisiä tehdä sinne sekaan. Oho. Siis uusia Sleepari-biisejä tulossa? Joo, on ihan ollut tällaista keskustelua, mutta tämä ei ole vielä lupaus, mutta katsotaan. Kundeilla on hyviä idiksi ollut ja itselläkin jotain pyörii tuossa. Yeah. The skateboarding was early in our lives. The idea was founded on skateboarding actually. We were actually more or less of a small outlaw skateboard team in Copenhagen before we picked up the guitars. Me and Stig and Jacob and the old drummer Peter, we skated around Copenhagen. In those days, it was illegal to skate on the streets in Denmark, so we felt like punks. It was like great. And hey, we are punks. We are outlaws. Let's pick up the guitar. Let's be Ramones. Ramones. I was just about to ask you, what was your first stuff you ever came up with, like a stoner rock or something like? It was punk, really. Yeah. We came out of the punk, definitely. All right. Yeah. What sort of songs? What did you hate with your songs? The first ones. What? The very first song was a song called "I Don't Wanna Get Drafted." I don't wanna get drafted and learn to kill. I don't wanna get drafted and learn to kill. And then it went on and on. It's about army. Yeah. Right. Yeah. Yes. You know, we hated Ronald Reagan, I think, most of all. Really? Yeah. He's a cool guy. He ended the Cold War. He's a human being. He's a human being. That's okay. You hated Ronald Reagan. All right. The mainstream media basically reported from the Mandela funeral one picture, or it got a little bit carried out. But the Danish Prime Minister, the woman who took a selfie from herself, sitting next to Barack Obama and David Cameron. What else happened in the Mandela funeral?
First of all, it was a rare opportunity to see them all in one place. You know, I saw Prince Charles walking out in the village in Uno in the ceremony, looking for someone to take care of him and everyone came to him asking to be photoed with the iPhone. And he couldn't refuse. And finally he found himself in a little car in the back seat with 2 other people sitting there. You saw that many of them as human beings. I saw Sarkozy going down the stairs together with Hollande when Hollande was still with his love affair and his partner. I mean, you see them for so close. There were very rare opportunities in history when all the real celebrities of the world were there. And I was just thinking, if a bomb would have fallen on the stadium in Johannesburg, God forbid, would we have a better world or a worse world without all those people who were sitting there? Okay. This is a typical thought of an Israeli, by the way. Just one more thing. What is your conclusion? Is it or is it not a better? Let's try it and see. No. What is the best song you have ever played? Oh, that's a tough Based question. on your own It's opinion. Sleeping My Day Away, of course it is. Yeah, Sleeping My Day Away is... I think I personally is very proud of that song, that we wrote that song. It meant a lot to us, and it was the first... It was our first hit single. So, and that's very much the whole thing about DAD is captured in that particular song, I think. Yeah. But it might not be the best song, I don't know. We really got up at 8 in the evening all those years around making No Fuel Left for the Pilgrims. We slept in the day. We got up, you know, when the TV news were over. And then, so you lived up to the band's name, right? Exactly. Totally. So it's, Really? This is true. You woke up 8 o'clock at night. Yes. Yeah. And then we started rehearsing. Yeah. We wrote that song. We were in rehearsing camp in a summer house way out in the country, and we started to stay up later and later and get up later and later. So we would start by getting up in the afternoon, and it would be even later. And then we would start rehearsing all night. Yeah. We slept so much. You won't believe it. Niin, vielä kerran tähän kirjan palatakseni tämä Wapit-aika, mitä me emme ole tässä käsitelleet. Tässä kävi ilmi, että jossain vaiheessa, Mato Valtonen, sun laskennallinen omaisuutesi oli noin 30 miljoonaa markkaa. Paljonko siitä lopulta jäi käteen? No mähän nyt olin ainoa, joka siitä jotain sai sillä, kun mä yhdessä välissä, mulla ei ollut koskaan ollut, tai mulla oli ollut yksi talo Lahdessa, minkä mä olin menettänyt yhdessä festivaalissa. Jokimaan juhannus vai mikä se olikaan? Joo. Niin mä halusin talon. Ja mulla oli sellainen merenrannan talo ja mä sitten kysyin multa, että onko se ok, jos mä myyn pikkasen niitä osakkeita. Kaikki nyt sä oot ihan hullu, jos sä myyt nyt niitä. Että älä missään nimessä, ne 1000 kertaistuu niiden arvo vielä. Ja no ne loput riittää, mutta mä myyn pikkusen läjän siitä. Ja mä sitten myin pikkuläjäyksen, mä sain sen verran, että mä sain yhden talon ostettua. Ja mä olin sitten ainoa, joka siitä loppupelissä sai yhtään mitään. Voiko sanoa, että sä olet varakas mies? Mä oon ihan hyvin toimeentuleva, ei mulla ole mitään ongelmaa, että kyllä mä pärjään. On mulla asuntolainaa vielä. Yliluonnollisten ilmiöiden ensyklopedia, se on juuri vastikään ilmestynyt. Molemmat ovat siinä toimittajina ja tämä vähän nyt on hämmentänyt jo meidän kuulijoita tässä aamulla, kun ollaan laitettu sosiaalisen mediankin viestejä, että meillä on akateemisia ihmisiä, joilla yliluonnollisuus on kuitenkin sitten hyvin lähellä sydäntä. Tämä on hämmentänyt, mutta miten on? Uskotteko ufoihin, vampyyreihin ja sen sellaisiin? No ufoihin kyllä olen tietoinen, että niitä on olemassa. Että jos katsotaan ihan tilastotiedettänikin, niin tuolla on miljardeja tähtejä ja planeettoja, niin olisi aika epätodennäköistä, että me oltaisiin täällä yksin. Mutta tämä on peruspitchin tämä. Kyllä. Ja ton allekirjoittaa 99,99. Mutta kysymys onkin siitä, että uskotte siihen, että on lentäviä lautasia, joille kannattaa vilkutella taskulampua tuolla jossain korvessa. En tiedä, onko se morsetustekniikka sitten paras mahdollinen keino kommunikoida heidän kanssaan, mutta joo, kyllä heitä on vierailu tällä maapallolla. Että siitä on muun muassa Kanadan puolustusministeri viime aikoina kertonut paljon. Että sitten vampyreihin, niin niistä mulla ei ole tietoa, mutta tiedemiehen ei näytä kantaa, että onko ne olemassa vai ei, koska olisi typerä väittää, että niitä ei ole olemassa pelkästään sen takia, että en ole itse tietoinen niistä. Luin tuossa haastattelua, jossa kerroitte, että tämä on alkanut teillä vasta aikuisemmalla iällä tämä, voisi sanoa, yliluonnollisten ilmiöiden kokeminen. Niin mitä te olette nyt sitten kokenut muuta kuin tämä UFO-asia?
No varmaan ehkä useampia tuosta voisi kirjasta mainita, mutta säännöllisesti ainakin tässä kirjassa on mainittu tämä EFO, tämä Empty Force-kamppailulaji, niin sitä olen harrastanut. Sitten on näitä energiahoitoja antanut. Että näitä nyt kerro meille EFOsta ihan nopeasti. Se on kamppailulaji, mutta mikä siinä on se yliluonnollinen osa? Lähinnä siinä sitä energiaa hyödynnetään vastustajan kaatamiseen, esimerkiksi jos hän on hyökkäämässä. Pystytkö testaamaan meihin sitä? No jos tervetuloa Tatamille, niin siellä voi katsoa. Tässä kohtaa. Emme tässä ala näyttää. Ei, pettymys. Luin teidän kirjaa ja tämä EFO rupesi kiinnostamaan. Sehän on Suomessa kehitetty kamppailulajin muoto. Siinä ei kilpailla ja siinä ei ole kontaktia. Mitä siinä varsinaisesti tehdään? No joo, voisin kevyt kontakti olla. Aha, okei. Sinänsä. Mutta toki voi ilman kontaktiakin tehdä. Eli siinä tosiaan sitä energiaa hyödynnetään ja sitä kautta, jos se hyökkäisit mua kohtaan, niin pystyy siinä sitä kautta kaatamaan sut maahan. Mutta monia elementtejä siihen liittyy. Yksi on esimerkiksi, että sä työskentelet sen oman sydämen kautta niin sanotusti tyhjällä mielellä ja ei ole tarkoitus ketään vahingoittaa. Tietenkin päinvastoin vaikutuksia siinä yleensä tulee. Asenne on rock. Radio Rock.